Philips HeartStart FRX on helppokäyttöinen puoliautomaattinen ulkoinen defibrillaattori. HeartStart FRX on yksi markkinoiden suosituimmista puoliautomaattisista defibrillaattoreista ja pitkän historian perusteella on tutkitusti yksi markkinoiden tehokkaimpia ja vähiten sydänlihasta vaurioittavia defibrillaattoreita. Laite opastaa käyttöä sekä elvyttämistä suomen kielellä tai valinnaisesti ruotsin tai englanninkielisenä. Kieliasetusta ei voi vaihtaa jälkikäteen, joten kieli valitaan tilauksen yhteydessä. Laitteen mukana tulevat SmartSpats-elektrodit on tarkoitettu aikuisille. Alle 25 kilon painoisille lapsille on saatavilla erillinen lasten avain. Avaimen kytkemisen jälkeen laite tiedostaa lapsitilan ja vähentää energian määrää käyttäen kuitenkin samoja aikuisten elektrodeja. Philips HeartStart FRX on kehitetty toimimaan ääriolosuhteissa omaten hyvän vesisuihkun ja pölyn tiiviyden. Defibrillaattorilla on 8 vuoden takuu, paristolla on 4 vuoden ja elektrodeilla 2 vuoden käyttöikä valmiustilassa huoneen lämpöisissä olosuhteissa. Tammedin sekä SafeAidin kautta hankitut Philips HeartStart FRX defibrillaattorit toimitetaan käyttövalmiina sisältäen pariston sekä elektrodit, ja meidän kauttamme on saatavilla myös muut lisätarvikkeet. Kiinnostuitko tuotteista? Ole yhteydessä joko SafeAidiin tai Tammediin, niin kerromme mielellämme lisää. Itsetesti alkaa. Jos kyseessä on hätätila, paina vihreää virtapainiketta. Iskupainikkeen testi. Jos oranssi painike vilkkuu, paina sitä. Varmistettu virtapainikkeen testi. Paina vihreää virtapainiketta. Varmistettu. Testaus meneillään. Testaus meneillään. Käyttö valmis. Kiinnitä elektrodien liitin. Liitin kiinnitetty. Riisu potilaan rintakehää peittävät vaatteet. Irrota valkoiset elektrodit harmaasta muovirasiasta. Aseta elektrodit paljaalle iholle tarkalleen esitetyn mukaisesti. Katso tarkkaan valkoisissa tarraelektrodeissa olevia kuvia. Irrota yksi valkoinen potilaaseen ei saa koskea. Sydämen rytmiä analysoidaan. Potilaaseen ei saa koskea. Sydämen rytmiä iskua suositellaan. Potilaaseen ei saa koskea. Paina vilkkuvaa oranssia painiketta nyt. Defibrilloitu. Varmista, että paikalle on hälytetty ensihoitoryhmä. Hätänumero 112. Voit koskea potilaaseen. Aloita elvytys. Elvytysohjeet saat painamalla vilkkuvaa sinistä painiketta. Aseta toisen käden kämmen rintakehän keskelle nännien väliin. Aseta toinen kämmen toisen käden päälle. Paina rintakehään napakasti 5 senttimetriä. Painele äänimerkin tahdissa. Purista potilaan sieraimet kiinni, kallista päätä ja puhalla 2 kertaa kunnolla. Puhalla. Puhalla. Jatka painanta elvytystä. Irrota valkoiset elektrodit toimitila vauvoille lapsille. Riisu potilaan rintakehää peittävät vaatteet. Irrota valkoiset elektrodit harmaasta muovirasiasta.
Kiinnitä elektrodit vauvojen lasten avaimessa kuvatulla tavalla. Riisu potilaan rintakehää peittävät vaatteet. Potilaaseen ei saa koskea. Sydämen rytmiä analysoidaan. Potilaaseen ei saa koskea. Iskua suositellaan. Potilaaseen ei saa koskea. Paina vilkkuvaa oranssia painiketta nyt. Defibrilloitu. Varmista, että paikalle on hälytetty ensihoitoryhmä. Hätänumero 112. Voit koskea potilaaseen. Aloita elvytys. Elvytysohjeet saat painamalla vilkkuvaa sinistä painiketta. Aseta toisen käden kämmen rintakehän keskelle nännien väliin. Jos lapsi on alle 1-vuotias, käytä 2 sormea kämmenen asemasta. Paina rintakehää napakasti. Painele äänimerkin tahdissa. Purista potilaan sieraimet kiinni, kallista päätä ja puhalla hieman 2 kertaa. Puhalla. Puhalla. Jatka painantaelvytystä.